oikein kiva päästä tässä iltapäivän aluksi kitutuntia pitämään. Toivottavasti saan asialla viritettyä mielet kohti hyviä kysymyksiä. Aamupäivän esityksistä oikeastaan tarttui aika vahvasti mieleen se Minnan kuvaus tästä ratkaisuhakuisesta asiakasohjauksesta. Siitä, että tehdään asiakasohjaustyötä, jonka tarkoituksena ei niinkään ole hakea, täyttääkö asiakas jonkin palvelun kriteerit vai ei, vaan jonka tarkoituksena on löytää ratkaisu, jota juuri tämä ihminen tarvitsee. Kuinka voin auttaa? Ja näinhän sen pitäisi olla, että hyvin suunniteltujen palvelujen tukemana tai tietysti ensisijassa omin voimin ja läheistensä voimin ihminen voi jatkaa sitä haluamansa elämää, mutta hyvien sote-palvelujen tukemana hän saa joihinkin huoliinsa ratkaisuja. Ja se palvelu, jota järjestetään, ei itsessään ole se ratkaisu. Ja siihen liittyy se, että se, jos tällä asiakasraukalla on tilanne, joka täyttää lautakunnan asettamat kriteerit jollekulle palvelulle, ei sinänsä kerro, että hänellä on se tarve juuri sille palvelulle. Se tarve on se huoli ja että hän ei pystykään elämään sitä haluamansa elämää. Ja tästä seuraa se, että jos ihmisellä on jokin tilanne, jokin vaikkapa RAI-välineillä arvioitu toimintakyvyn vaje, ei ole keittokirjasta katsottavissa itsessään, mitä palvelua hänen kuuluisi saada, vaan koko palveluvalikko on käytettävissä. Tämä kuvio on sellainen, joka tehtiin tässä talvella osana sitä, kun alettiin työstää, minkälaista vertailutietoa asiakasohjauksesta oikein voisi tehdä niin, että se olisi hyödyllinen sille asiakasohjaajalle ja että se olisi hyödyllinen sille asiakasohjausta johtavalle ihmiselle ja tuottaisi, niin kuin tukisi sitä, että asiakkaat löytää niitä ratkaisuja. Nyt tässä on otettu joukko ihmisiä, joille on tehty RAI-arviointi tietyssä tilanteessa, ja se tilanne on tässä ollut sairaalahoidon yhteydessä tehty RAI-arviointi. Ja tästä joukosta on tarkasteltu yhtä segmenttiä nyt tässä kuviossa. Ja tässä kuviossa se segmentti on sellainen, ne henkilöt, joilla on, ja tämä on nyt sitten tämmöinen nimike, leima, rajattu palvelun tarve. Se tosiasiassa on muodostettu MAPLE-ryhmittelyn pohjalta sellaiset MAPLE-ryhmät, joita luonnehtii sinänsä ihan merkittävä toimintakyvyn vajaus, mutta ja helposti myöskin ongelmia arkisuoriutumisessa, mutta ne on aika rajattuja. Ja näistä ihmisistä nyt sitten tarkastellaan kahdessa ryhmässä. Oliko heillä sitä arviointia tehty, sitä RAI-arviointia tehtäessä tiedossa, että hän on viime aikoina saanut läheisapua vai ei ole saanut läheisapua? Ja niistä, jotka saivat läheisapua, ja siis tämä on nyt koko ajan niitä ihmisiä, joilla oli avun tarvetta, mutta varsin rajatusti, niin sitten 4 kuukauden kuluttua oli
säännöllisen palvelun saajia läheisavun saajista noin 40%. Ja ei-säännöllistä palvelua 60%. Ja sitten jokseenkin kaikki loput noista läheisavun saajista saivat sitten myös kotihoitoa silloin 4 kuukauden kuluttua pitkäaikaista kotihoitoa. Jos taas läheisapua ei ollut saatavilla siinä arviointia tehtäessä, huomattavasti pienempi osa tästä joukosta oli 4 kuukauden kuluttua ilman mitään palveluita, ja sieltä kasvaan, sieltä löytyi jo ihan huomattava määrä, 20% sellaisia ihmisiä, joilla oli joko sairaalahoito käynnissä silloin 4 kuukautta myöhemmin tai olivat jopa ympärivuorokautisessa hoivassa. Tai siis semmoinen 5%, jotka oli jo kuolleet. Eli tämä sinänsä kotihoidon tai kotona tukemisen keinoin hallittava tilanne, jos ei ollut läheisapua, niin se johti erilaiseen ratkaisukirjoon kuin jos oli läheisapua. Ja se ratkaisujen kirjo oli toisenlainen silloin, kun oli suuret palvelutarpeet. Oli muistisairautta ja paljon avun tarvetta päivittäistoiminnoissa, siis ADL-toiminnoissa. Mutta ei ollut niin kuin terveyden suurta epävakautta, ei kaatumisia eikä ravitsemusongelmia eikä tällaista. Niin tästä joukosta se, oliko läheisapua vai ei, ratkaisi aika tavalla sen, että selviytyykö kotihoidon tukemana vai ei. Jos ei ollut läheisapua, niin melkein kaikki tällaiset sitten tarvitsi jonkinlaista ympärivuorokautista hoivaa aika pian. Luultavasti aika lailla heti sen arvioinnin jälkeen. Tämä on siis tilanne 4 kuukautta myöhemmin. Mutta se toinen, että se riippuu siitä, onko läheisapua vai ei, mutta kummassakin tapauksessa, sillä samalla palvelutarve profiililla varustetut ihmiset löytää ratkaisunsa tai heille löytyi ratkaisu monenlaiset. Ja tämä kertoo just siitä, että ei ole, ei tarvinnut tai ei, näin ei ainakaan syntynyt, että nämä ihmiset aina saisivat jonkin tietyn palvelun. Ja mun tulkintani on, että ei niiden kuulunutkaan saada, vaan että eri ihmisille löytyi eri palveluita. Ja nyt sitten voitaisiin kysyä, Nyt tässä on Kimmo, otit sä tuoreen esityksen? Aamulla, niin, mutta et nyt. Eli tästä puuttuu muutama sellainen, jotka mä tuossa sen jälkeen tein, kun Kimmo otti tämän näkyviin. Jäi viime tippaan, juuri näin. Voi. No, mun niin kuin flow tässä näin vähän keskeytyy, mutta ei mitään. Mennään siihen asiaan, joka tässä asiassa on. Nimittäin tämä asia kertoi sen, miten nämä ratkaisut, ne asiakasohjausratkaisut vaihtelee tietysti sen ihmisen tarpeen mukaan. Siis on iso asia, iso ero sillä, että onko se paljon avun tarvetta päivittäistoiminnassa ja muistisairaus vai onko hyvin rajattu palvelutarve, mutta myöskin sen mukaan, että onko läheisapua vai ei. Mutta tämä ei sinänsä kerro sitä varsinaista vertailutietoa, että onko eroja, miten meillä tehdään ja miten tehdään naapurissa. Ja tämä on se, mitä nyt ollaan työstetty tässä meidän kehittämishankkeessa tämän talven aikana, että löytyisi samanlainen vertailutietokanta myös
tämä vertailutiedon esitystapa myös sille asiakasohjaukselle, mitä niin kuin meillä on näissä niin kuin palauteraporteissa ja vertailutietokannoissa ollut tähän asti. Mutta se ei riitä, että me tiedetään, minkälaisia ihmisiä meillä on siinä asiakasohjauksessa ollut, kuinka monella oli CPS yli kolmosen ja kuinka monella oli terveyden epävakaus, CHESS korkea, vaan tässä tarvitaan se tieto, että mitä heille sitten tapahtui. Ja se, mitä tapahtui, vaihtelee kyllä paikasta toiseen. Ja se oli se, mitä mä olisin halunnut näyttää, ja nyt mä vaan sanon sen, että siinä on selviä eroja, mikä on tämä jakauma. Kuinka iso osa tästä ryhmästä sijoittuu kotihoitoon, kuinka iso osa tästä ryhmästä löytää itsensä minkälaisesta ympärivuorokautisen hoivan paikasta sitten seurantatilanteessa. Ja tämä vertailutieto on se, mitä voi lähteä katsomaan, että no onko meillä nyt sitä, mitä me halutaan. Onko tämä sitä, mitä Minna kuvasi, että me pyritään löytämään ne kotona asumisen ratkaisut niin, että se ympärivuorokautinen hoiva tarvitaan vasta sitten puolitoista vuotta ennen sitä ennustettua kuolinpäivää. Eikö se näin pitänyt olla? Mistä sä muuten löydät sen ennustetun kuolinpäivän? Että voitaisiin varata se tehostetun asumispalvelun paikka. Aivan. Mut joo. Siis kun tämä saadaan tehtyyn, niin siitä voidaan näyttää se vertailu, että jossakin päin Suomea tämän näköiset asiakkaat nyt sitten, vaikka nämä on nämä paljon apua tarvitsevat, selviytyy kotihoidossa useammin kuin meillä, tai harvemmin kuin meillä, että me ollaan hirveän hyviä tässä. Ja sitten tämä on se seuraava kysymys, että no miltä sitten näyttää, kun tarkastellaan niitä, jotka lopulta tulivat johonkin hoivaan. Ja nyt käytetään sitten ihan näitä meidän tavanomaisissa pitkäaikaisen hoidon RAI-vertailutietoja, joko LTC-välineellä tai HC-välineellä tehtyjä, mutta rajaudutaan niihin, jotka ovat uusia asiakkaita. Katsotaan, minkä näköisiä ovat ne, jotka ovat vastikään aloittaneet tämän jaksonsa tässä kotihoidossa tai ympärivuorokautisessa hoidossa. Ja jotta pysyttäisiin nyt turvallisella alueella siitä, että vertailut on reiluja ja kunnollisia, niin rajaudutaan sellaisiin organisaatioihin, joissa näitä uusia asiakkaita on vähintään 20, sekä 3 vuotta sitten että nyt sitten, tai siis 3,5 vuotta sitten ja 1,5 vuotta sitten. Ja näistä sitten kognitiota kysymystä, CPS-keskiarvoa, arkisuoriutumisen keskiarvoja, ADL ympärivuorokautiselta puolelta ja IADL kotihoitopuolella. Ja sitten tämmöisenä laadun indikaattorina siinä, että miten hyvin tämä osallisuus on toteutunut näillä uusilla asiakkailla siinä ensimmäisen RAI-arvioinnin tilanteessa, ja se on tässä sosiaalisen osallisuuden osalta niin LTC:ssä tuo CES-mittarin se osuus asiakkaista, näistä uusista asiakkaista, joilla CES-mittari on 4, 5 tai 6. Eli siis osallistuminen siihen asuinympäristön sosiaaliseen toimintaan on varsin suurta. Ja kuinka ollakaan, tässä 3 vuoden seurannassa koko maan
tasolla katsottuna, ollaanko menossa siihen, että ympärivuorokautiseen hoitoon siirrytään yhä huonompi kuntoisena? Ei. CPS on 2,8 molempina vuosina keskiarvo. Ja se ei muutu siitä miksikään, vaikka lähtisi tarkastelemaan eri CPS-luokkia. Onko se entä sitten ADL:n osalta, siis arkisuoriutumistason? Sekin keskiarvo pysyy samana näiden kolmen seurantavuoden aikana. Sen sijaan hyvä uutinen on, että näiden uusien asiakkaiden, jotka siis on vastikään tulleet ympärivuorokautiseen hoitoon, heidän kykynsä osallistua siihen sen asuinympäristön sosiaaliseen toimintaan on aiempaa hieman parempi, eli neljäsosan sijasta kolmasosa on hyvinkin osallisia. Ja siinä, ja nyt mä en tästä tehnyt taulukkoa, kun tämä jäi viime tippa, mutta en saanut sitä niin, kuin niin nättiä taulukkoa, että mä tykkäisin esittää, mutta se asia on, että näistä organisaatioista, joita vertailuun otettiin, löytyi aika monta ja suorastaan enemmän sellaisia organisaatioita, joissa kognitio uusilla asiakkailla oli parempi 2017 kuin mitä se oli 2014. Ja samalla tavalla katsottuna kotihoidon puolelta, no täällä näyttää siltä, että uudet asiakkaat, että kotihoidon kriteerit on tiukentuneet, tai ainakin rajarvioitujen kotihoidon asiakkaiden tarkastelussa se joukko näitä ihmisiä, joille tehdään se ensimmäinen rajarviointi kotihoidossa, ne on kognitiivisesti huonompi kuntoisia 2017 kuin 2018. Ei paljon, mutta kuitenkin se, toi on ihan selkeä ero. Ja myöskin arkisuoriutuminen on hieman heikentynyt. Eli enemmän on niitä, joilla on vointi huonontunut. Läheisavun saanti, joka niin kuin äsken huomattiin, oli keskeinen tekijä siinä, että mikä ratkaisu onnistuu. Se ei ole tämän kolmen vuoden seurannan aikana muuttunut siinä siitä sen kummemmaksi. 2/3 on läheisapua saatavana siinä kotihoidon alkaessa. Ja myös niukasti ulkoilevien osuus, jotka siis pääsevät ulos kodistaan kerran viikossa tai harvemmin, niin 40%han näitä näyttää Suomen maassa kotihoidon asiakkaista, siis uusista kotihoidon asiakkaista olevan, ja se ei ole muuttunut miksikään. Mutta siinäkin oli eroja. Siellä on yli puolet organisaatioita, joissa tämä niukasti ulkoilevien osuus kasvoi, ja niinkin merkittävässä määrin kuin, että prosenttiyksiköitä kertyi 5 tai enemmän. Jopa 30% kasvanut tämän, ei kun olisi, nyt mä oon kirjoittanut tämän väärinpäin, niukasti ulkoilevien osuus, siis tuo ulkoilemaan pääsevien osuus kasvoi enemmän kuin 5%. Mutta se, mitä tästä se varsinainen viesti on, että palveluohjausta, asiakasohjausta, ihan niin kuin Minna aamupäivällä puhui, se pitää tehdä tilanteen mukaan. Se ei ole kriteerin perusteella. Se on, mitä ratkaistaan jotakin nimenomaisia ongelmia, joita sillä asiakkaalla on. Ja niihin yritetään löytää ratkaisuja ensin sieltä iäkkäin omista resursseista, osallisuudesta, läheisverkosta, elämänolosuhteista. Sitten minä, kun geriatritaustainen olen, aina koitan muistuttaa, että aina joskus sille ihmisen avun tarpeelle on jokin sellainen syy, jolle voidaan vaikuttaa ja sille voidaan löytää selitys ja sille selitystä voidaan ehkä korjata ja parantaa ja niin ollen voidaan tehdä kuntoutumista edistäviä toimia. Ja siihen nyt sitten
tämä Vantaallakin käyttöön otettu AKU-toimintatapa pyrkii, että kun kotihoito alkaa, niin sitten yritetään ponnekkaasti saada tilannetta paremmaksi. Mutta myöskin toinen asia ennakointia on se, että nähdään riskit ja yritetään varautua riskeihin. Suunnitella, mikä tilanne olisi sen tulevaisuuden kannalta. Koska siis noi kaaviot siitä, jota tuossa alussa kuvasin, kyllä siellä on noita palkkeja siitä ympärivuorokautista hoivasta ja kuolemasta. Ja vaikka tehtäisi jotakin, niin kyllä niitä vastaan tulee. Ja siihen elämän loppuvaiheeseen pitää ruveta varautumaan ja siihen tilanteen huononemiseen pitää ruveta varautumaan. Joten tarpeesta lähdetään ja tarpeeseen haetaan ratkaisua. Ja se ratkaisu kertoo sen, että onnistuttiinko vai eikö. Se, että löytyykö keino asiakkaan jatkaa sitä haluamansa elämää siinä elinympäristössä, missä se kohtuudella onnistuu. Ja sitten tulee se kysymys, että millä tavalla tästä tehdään todellisuutta. Tämä on niin kuin se ihannekuva, että näinhän se hyvä asiakasohjaaja toimisi. Miten johtaja huolehtii, että tämä tapahtuu? No se, että vaatii dialogia, sitä mistä Päivi Nurmikoikkalainenkin tuossa puhui. Se vaatii sitä, että löydetään kekseliäitä ratkaisuja, jolloin se vaatii sitä, että seurataan, mitä tehtiin, mitä tapahtui, kuinka monelle riitti lyhytaikainen kotihoidon vaikkapa kuntouttava jakso, kenelle riitti se, että värvättiin sieltä se vävypoika järjestämään kodin IT-laitteet siihen kuntoon, että etäpalvelut onnistuu tai jokin muu sellainen ratkaisu. Mutta ratkaisu. Laskekaa ratkaisuja. Ja minkälaisia jakaumia niillä on sen tarpeen mukaisissa ryhmissä. Koska onhan se nyt ihan eri asia löytää ratkaisu vaikeasti muistioireiselle tai sitten toisaalta epästabiili ja sydämen vajaatoimintaa sairastavalle. Ja katsoa, että minkälainen se ratkaisu siinä on. Et ei auta katsoa kaikkia, jotka tuli asiakasohjaukseen, koska sitä me ei pystytä hallitsemaan. Sinne tulee kaikenlaista väkeä, mutta siitä väestä tarkastella tarvesegmenttiä kerrallaan, jolloin voidaan lähteä hakemaan sitä, että no tämän näköisille ihmisille pyritään järjestämään erityisesti kuntouttavaa hoitoa tai tuon näköisille erityisesti kotihoitoa. Ja muistakaa nyt sitten ne läheisten tukemiset ja sen malliprofiilin hakemista varten sitten niitä ohjauskeinoja. Ja kullekin tarveryhmälle silloin on syytä miettiä se, että no mitä me oikeastaan halutaan. Koska voihan olla, että jollekin tarveryhmälle, ja nyt ajattelen erityisesti niitä, joiden tilanne näyttää kovin epävakaalta ja joilla se kuolemanpäivä on merkattu kalenteriin sinne 9 kuukauden kohdalle, niin kyllä silloin se toivottu palveluratkaisu voi olla, että ehkä ei pyritä ihan kaikkia jättämään yksin kotiin. Ehkä olisi hyvä heistä saada riittävän paljon riittävän vahvan tuen piiriin. Mutta sitten tämä, mitä Tuulikki tuossa puhui aamupäivällä, että asiakkailla on kovasti odotuksia, että kyllä se pitää se vanhan kotipaikka tässä nyt löytää. Niin tietenkin, joo, ja tässä yhteydessä omainen itse asiassa on siinä asiakkaan roolissa. Niin miten se muutetaan? Ja kyllä tämä päättyy kysymysmerkkiin. Miten muutetaan sitä asiakkaan ja hänen ja läheisten ja median ja julkisuuden odotuksia? Yksi vastaus voisi ehkä löytyä siitä, mitä Minna esitti, että jos rupeaa näyttämään siltä, että
meidän ratkaisut muuten toimii. Että kannattaa hakea, kannattaa vaikka jonottaa, kannattaa kysyä neuvoa asiakasohjaukselta, koska se ratkaisu löytyy. Niin voihan se sitten ruveta aika nopeastikin korjaantumaan. Mutta aina niitä huonoja uutisia kuitenkin tulee olemaan, koska ihmisillä on kurjaa ja sairastaminen on kurjaa ja kuolema on kurjaa ja omaisia ahdistaa. Kyllä niitä, sitä tapahtuu ja aina se on jonkun syy. Ja niin ollen tuo asiakkaiden odotukset ja median odotukset, joka media tietenkin pelaa sitä, eikö se ole kauheata leikkiä, niin miten sen muuttaa tätä niin kuin elämän julmaa todellisuutta vasten, jää se kysymysmerkiksi. Joo, kiitos Matti hyvästä alustuksesta. Ja tuossa ekaksi kysyisin sitä, kun toit ihan aluksi esille sen, että 2017 oli tässä vertailuaineistossa, niin oli parempi kognitio kuin 2014 palveluasumiseen päässeellä tai siirtyneellä. Ymmärsinkö oikein? Joissakin yksiköissä, joo. Joo. No, mitä tulkitset tämän perusteella, että onko tarjonta luonut? Että joillakin paikkakunnilla niin on tarjontaa tehostettu palveluasumisen suhteen enemmän kuin pitäisi olla, niin onko tarjonta luonut sitten se, että on päässyt vai onko sitten aiemmin ollut niin, että tarpeettoman pitkään on joutunut odottamaan sitä paikkaa, kun miettii toi on soten kannalta aika oleellinen kysymys, mutta mä tiedän, että se on vaikea vastata, mutta haastanpa sua. Joo, ja niin pitää vastata, haastaa. Mun ensimmäiseksi tekee mieli arvailla, että no, siis keskimäärin ei ollut tapahtunut tuota, keskimäärin oli pysynyt samana. Ja, joten siellä on organisaatioita, joissa keskimääräinen CPS on mennyt huonommaksi ja organisaatioita, joissa on mennyt paremmaksi, mutta että itse asiassa niitä oli enemmän sellaisia organisaatioita, joissa se oli mennyt paremmaksi. No tässä on myös mahdollinen tulkinta, että ympärivuorokautiseen hoitoon siirtyminen ratkeaa jollakin muulla perusteella viime kädessä kuin, niin kuin, tai lisääntyvässä määrin jollakin muulla perusteella kuin kognition perusteella. Hmm. Ja todennäköisesti siitäkin on kysymys. Et se pelkkä kognitio-ongelma ei sitten olekaan ihan siinä määrin se ajava tekijä, vaan että siellä on muita tekijöitä joukossa. Ja niiden tekijöiden merkitys ainakin joissakin organisaatioissa olisi korostumassa. Mutta nyt on kysymys hajonnasta ja vertailemisesta. Eli mitään yleistä johtopäätöstä ei voi tehdä. Toinen mahdollinen tulkinta on, että ehkä, joka menee sinne kysyntäpuolelle tai tarjontapuolelle, että jos tarjonta on vakio, eli on suurin piirtein tiedossa, kuinka monta paikkaa on olemassa, ja sieltä kuoleminen tapahtuu entiseen tuttuun tahtiin, eli paikkoja vapautuu entiseen tuttuun tahtiin. Niin jos kysyntä pienenee, jos siis ihmisten toimintakyky itse asiassa on paranemassa, niin silloin tulee tämä ilmiö, että paikat täytetään pikkusen pienemmillä perusteilla kuin aikaisemmin. Ja silloin niin kuin soten näkökulmasta se ohjauskeino ehkä pitäisikin olla sieltä, että no, et ei ole tarjolla niin paljon kuin mitä väestöennusteet sanoo, että pitäisi olla tarjolla. Että ihan vaan väkisin palvelurakennetta säätämällä ei meillä ole näitä näin paljon, vaan sitten joudutaan miettimään sitä tai asetetaan poliittisia linjauksia, että vain se viimeinen 1,5 vuotta. Että teidän ihan oikeasti täytyy löytää niitä ratkaisuja. Ja kun Tuulikki kysyi, että no miltä se näyttää nyt sitten se, että onko se Vantaalla onnistunut, ja mä katsoin, että miltä se keskimääräinen hoitoaika tällä hetkellä tehostetun asumispalvelun yksiköissä Vantaalla on, niin 1,8. Ja Helsingissä tosiaan siis lähes 4, sulla ei ollut mikkiä, niin sen takia mä sanoin sen toistin sen.
Kyllä sillä tarjontapuolellakin varmasti on vaikutuksia ja varmasti paikallisia vaikutuksia hyvinkin paljon. Mm. Et jos meillä on alueita, jossa niitä paikkoja ei ole vähennetty niin paljon kuin jossain toisaalla, niin sillä on varmasti vaikutusta. Mm. Mutta kyllä sitten on lopulta sekin, että millä tavalla se dialogi asiakasohjaajan kanssa käydään ja minkälaisia ratkaisuja ihmiselle löytyy. Ja vielä toinen juttu, niin tähän niin kuin tämmöiseen orientaatioon, kun on tänään puhuttu asiakaslähtöisyydestä, ja me ollaan niin vahvasti tämmöinen palvelutarveorientoitunut, eli me tarjotaan mielellä niitä paketteja, mitä me ollaan vuosikymmeniä tässä opeteltu tekemään ja vastaamaan niihin tarpeisiin. Täällä on muutamia haastatellut ja moni sanoo, että kun noissa instrumenteissa niissä on se toimintakyvyn arviointi, mutta sitten pitäisi saada se palvelutarve. Ja se on minusta tosi hyvä, että on näitä kysymyksiä, koska toimintakykyisyys on se lähtökohta ja sen vahvistaminen. Mun omassa väitöskirjassa, kun mulla oli sellainen pitkittäisaineisto, niin 75-vuotias rouva ei selvinnyt kauppakäynneistään, pankkiasioinnista. Hän tarvitsi paljon apua 80-vuotiaana. Hän ei tarvinnut mitään näitä apuja. Ja sitten muutaman vuoden kuluttua mä haastattelin ja kysyin, että mikä ihme teidän toimintakyvyssä on tapahtunut. Mä sanoin, että ei, kyllä se tässä heikentynyt, mutta mä oon saanut uuden asunnon. Eli se just, että mikä on se ratkaisu, että onko se palvelutarve vai mikä se ratkaisu on. Ja nämä ei välttämättä tule se segmentin malliprofiilin kautta. Voi tulla, että tulee senkin kautta, mutta se on se yksilön haastattelu, yksilön tilanteen katsominen, on ne läheisauttajat tai mikä tahansa. Eli se on kiva, kun siellä on mahdollisuus sitä järkeä toivottavasti jatkossa käyttää paljon. Joo. Ja tuo malliprofiili tarkoitti siis ratkaisujen profiilia. Eli jollakin tietyllä segmentillä todella pitäisikin olla mahdollista päätyä useammanlaisiin ratkaisuihin. Ja jos asuin ympäristöä muuttamalla se tilanne korjaantuu, niin mikä sen parempi? Ja sitten seuraavaksi siellä. Mut ota Tuulikki ensin. Joo, ei kyllä todella niinku mietityttää toi, että tosiaan kaksinkertainen aika meillä ympärivuorokautisessa hoivassa. Sanoisin, kun meillä on puolet niin kuin meidän ympärivuorokautisen hoivan paikoista, ostopalvelupaikkoon, niin niitähän me pystytään säätämään ihan tarpeen mukaan. Eli tavallaan niin kuin se tarjonta, ennemmin me saadaan niin kuin koko ajan sitä huutoa, että on niin tiukat kriteerit ja on liian heikkokuntoista kotona. Ja mietin, että okei, meillä on valtava kotihoidon niin kuin kenttä. Meillä on yli 7000 kotihoidon asiakasta kuukaudessa niin kuin siinä palvelujen piirissä plus tilapäiset päälle. Et mitä nyt Vantaan kotihoidossa tehdään toisin, että siellä kannatellaan niitä asiakkaita pidempään niin kuin kotona. Meillä on siis, me ollaan ihan vierekkäin. Ja meillä on kotihoidon peittävyys, niin meillä on 13%, Vantaalla jotain 9%. Eli niin kuin tämä on hyvin niin kuin mystistä, että kyllä tämä olisi niin kuin ihan penkomisen paikka, että mitä meidän pitää tehdä toisin. Meillä on valtava palveluvalikoima, meillä on arviointi- ja kuntoutusyksiköitä, meillä on päivätoimintaa, meillä on lyhytaikaishoitoa, valtavat määrät kotona niin kuin asumistukevaa palvelua ja joku mättää kuitenkin. Onko se joku suurkaupunki-ilmiö, onko meidän asunnot niin haasteellisia? Että no. se on yksi syy. Tässä on varmaan niin kuin ihan tämmöisiä ymmärrettäviä, mutta et mikä on semmoista, mitä me voitaisiin niin kuin itse jumpata, niin kyllä tätä nyt tässä kyllä miettii. Anna-Liisa voi jatkaa varmaan samasta teemasta. Mutta ennen kuin Anna-Liisa jatkaa, mä tartun kiinni siihen, mitä Tuulikki tuossa nostaa. Nimittäin tämä Tuulikin puheenvuoro on oikeastaan vastaus kysymykseen. Miten käytetään palaute- ja vertailutietoa asiakasohjauksen johtamisessa esittämällä tällaisia kysymyksiä? Kiitos. Käyköhän tässä niin, että helsinkiläiset esittää kysymyksiä ja myös vastaavat niihin sitten samatkin? Ei nyt ihan, koska ei ole vastauksia varmasti suoraan. Mä oon Anna-Liisa Lyytinen ja mä olen Pohjoisen palvelualueen johtaja Helsingistä. Ja tässä tuli mielenkiintoisia asioita esille esimerkiksi näistä asuinolosuhteista. Ja
me tehtiin siellä Helsingin pohjoisella alueella pienimuotoisesti kartoitus, että mikä saa meidän asiakkaat kotihoidosta haluamaan ja lähtemään toiseen hoitoon ja pyrkimään niin kuin siitä kotihoidosta pois ikään kuin raskaamman palvelun piiriin. Ja kyllä sieltä nousi kaksi tekijää ja ne olivat puutteelliset asuinolosuhteet ja turvattomuus oli toinen. Ja se puutteellinen asuinolosuhde, niin Helsingissä voisi kuvitella, että no eihän sitä täällä ole, että ei se voi olla. Mutta kyllä sitä on ahtaita tiloja, jossa toimintarajoitteisena ei pysty liikkumaan. Putkiremontteja, jotka tehdään, jossa kylpyhuoneen lattia nousee 15 senttiä ja johon ei sitten ikään kuin saada sitä korjausta, että miten sinne pääsee sisälle. Eli sen oman toimintakyvyn puutteet muodostuvat niin suuriksi, että siitä tulee tämä tarve. Ja sitten tämä turvattomuus, niin se on yksinkertaisesti tunnetta siitä, että jos minulle jotain täällä tapahtuu, niin kukaan ei tule tai mä en saa sitä apua. Eli sen tyyppistä turvattomuutta. Että nämä nousi siinä esille. Mutta kotihoitopäällikkö Suvikaan pohjoiselta alueelta tuossa just kuiskasi minulle, että mitä on eri tavalla Helsingissä ja Vantaalla. Vantaalla asutaan kuitenkin jonkin verran myös tavallisessa palveluasumisessa, joka on sen tehostetun palveluasumisen ja kotihoidon välissä. Joo. Että se voi olla myös yksi ratkaisu. Kiitos. Eli Salomaan Seija vanhuspalveluista Kainuun sotesta, palveluohjaus- ja ostopalvelut vastuualueelta. Ensinnäkin haluaisin kiittää THL, kun tartuitte tähän aloitteestamme tulleeseen työelämälähtöiseen yhteistyöhankkeeseen, RAI-tiedon hyödyntäminen asiakas- ja palveluohjauksessa. Hankkeessa on edetty työpajatyöskentelyllä ja ensimmäisessä vaiheessa on toteutettu tämä asiakas- ja palveluohjauksen palaute- ja vertailutietokantatiku. Asiakas- ja palveluohjaus on nostettu keskiöön niin laatusuosituksessa kuin valinnanvapauslakiluonnoksessakin, joten työkaluja asiakasohjaukseen sekä asiakasohjaustoiminnan johtamiseen tarvitaan. Kiitos Matti Mäkelä ja kumppanit asiakasohjaustietokannan kehittämisestä johtamisen työvälineeksi. Kainuussa meillä ei olla käytetty Ouluscreeneria palvelun tarpeen arviointiin, joten omia lukuja siitä ohjelmasta emme saa, mutta tutustuin tähän tietokannan käyttöön siitä näkökulmasta, että mitä mahdollisuuksia tietokanta antaa johtamiseen. Kotihoidon RAI toki meillä on ollut käytössä jo 2007 vuodesta lähtien. Tähän tietokantaan tutustuessani esitin asiakaisen Jannelle paljon tyhmiä kysymyksiä ja kiitos Janne, että opastit tietokannan käytössä ja autoit ymmärtämään, että mistä aineistosta nämä luvut siihen nousee. Tietokanta on helppokäyttöinen, käyttöohjeet on selkeät ja niistä löytyy tiedot, mitä tietokannan käyttämiseen tarvitsee. Mittarit ja kansioiden nimet on selkeät ja kuvaavat sekä selitteet. Tiivisteen grafiikka on erittäin hieno ja hyvin selkeä, kuten taulukkotiedotkin, ja tiedot löytyy hyvin. Kaikkia lukuja sieltä ei vielä ihan nouse, kuten esimerkiksi palvelut vähentyneet tai monia palveluja käyttävät, mikä on äärettömän tärkeä tieto tulevaisuutta ajatellen, koska niille asiakkaille, joilla on monialainen ja laaja palveluntarve, on laadittava henkilökohtainen budjetti valinnanvapauslakiluonnoksen mukaan. Tietokannasta nousee tärkeitä tietoja, joita voi käyttää tiedolla johtamisen tukena, kuten asiakasrakenne tiiviisti, lukumäärä, ikäjakauma, siis se, millaisia palveluntarpeen arvioinnin asiakkaat ovat, mihin MAPLE-tarvesegmenttiin palveluntarpeen arvioinnin asiakkaat sijoittuu ja mikä osuus näistä asiakkaista asuu palveluntarpeen arviointihetkellä kotona ilman palveluja. Sekä kuinka monelle on tehty useampi kertaluontoinen palveluntarpeen arviointi. Mutta pelkkä tarvearviojakauma ei riitä, vaan tarvitaan tietoa toteutuneesta palvelusta ja tästä tietokannasta saa vertailutietoja, mitä palveluja asiakkaille on tehty. Eli minkä palvelun piirissä he ovat seuranta-ajalla olleet. Tietokannasta siis näkyy nämä toteutuneet palvelut ja millaisia ratkaisuja on tehty eri MAPLE-tarvesegmenteissä.
Tietokannasta siis pystyy tarkastelemaan eri ulottuvuuksien kautta rajatumpaa osajoukkoa. Esimerkiksi, mihin tarvesegmenttiin intensiivistä kotihoitoa saavat prosentuaalisesti sijoittuvat ja kuinka paljon omatoimisia asiakkaita on palvelujen piirissä tai on pelkästään tukipalvelujen piirissä tai ei ole ollenkaan palvelujen piirissä. Ja jos katsoo yhden kaupungin osalta esimerkiksi, että kuinka paljon ympärivuorokautisessa hoivassa vertailuhetkellä on, niin näyttää, että siellä on todellakin tehty oikeita ratkaisuja, kun tarvesegmenttien mukaan esimerkiksi 54% avun tarve kognitiovaje ja jopa 63% jatkuvaa valvontasegmentistä oli ympärivuorokautisen hoivan piirissä. Ja kuten Matti sanoi, että voi sitten vertailla, että miten naapureissa on tehty tätä, niin koko Suomen raja-arviointia, jos sitten katsoo, niin näistä avuntarve kognitiovajesegmentistä 30% oli ympärivuorokautisen hoivan piirissä ja jatkuva valvontasegmentistä 37%. Tietokanta nostaa myös tiedon, että jos kotihoidon palvelut on alkaneet viiveellä, ja jäinkin pohtimaan, että jos 60% tarvesegmentistä jatkuva valvonnan tarve oli aloitettu kotihoidon palvelut viiveellä, eli 14 vuorokautta siitä palvelun tarpeen arvioinnista, niin ilmeisesti he ovat saaneet sitten läheisapua, kun ei ole heti tarvinnut sitä kotihoitoa aloittaa. Mutta jos esimerkiksi avun tarve kognitiovaje yli puolella on kotihoito alkanut viiveellä, niin todellakin saa kysyä miksi. On erittäin mielenkiintoista vertailla, millaisia ratkaisuja ja palveluja asiakkaalle on järjestetty eri tarvesegmenteissä ja miten ne ovat toteutuneet. Tietokannasta pystyy myös vertailemaan toimintakyvyn muutoksia asiakasryhmittäin. Onko esimerkiksi arkisuoriutuminen seuranta-ajalla heikentynyt tai miten palvelut on onnistuneet. Ylipäätään tietokannasta saa tärkeää tietoa, mitkä ratkaisut asiakkaalle on MAPLE-tarvesegmenttien mukaan tehty. Eli mihin palveluun minkäkin tyyppiset asiakasryhmät on sijoittuneet. Jäin pohtimaan, että onko mahdollista, että tietokannan tultua käyttöön sieltä saisi reaaliaikaisempaa tietoa, esimerkiksi puolivuosittain, jos esimerkiksi kotihoidon palvelujen piirissä alkaisi olemaan paljon omatoimisia asiakkaita, niin silloin täytyisi asiakasohjaustoiminnassa tehdä pikaisesti korjausliikkeitä. Tietokannasta saa kaikkia sitä tietoa, mitä asiakasohjaustoiminnassa, asiakas- ja palveluohjauksen johtamisessa ja toiminnan suunnittelussa tarvitaan. Valinnanvapauden tärkeimpien elementtien asiakassetelin ja varsinkin henkilökohtaisen budjetin suunnitteluun tarvitaan yksilöllisten ratkaisujen lisäksi myös yhtenäisiä kriteerejä ja yhdenvertaisia palvelukoreja. Ja johtamisen näkökulmasta on tärkeää, että on yhtenäinen väline, jolla saadaan yhdenvertaisuutta ja vertailukelpoista tietoa. Lopuksi kysynkin, miten me, jotka emme käytä Ouluscreeneria palvelun tarpeen arviointiin, pääsisimme hyödyntämään tietokantaa omassa toiminnassamme. Kiitoksia ja mukavaa kevättä. Joo, hei vaan kaikille. Tuon terveiset Tampereelta ja Pirkanmaalta. Olen tosiaan Luosmalan Marika ja tällä hetkellä ikäneuvoprojektissa projektisuunnittelijana, eli ikäneuvossa me kehitetään Pirkanmaalla kaapumallin mukaista yhteistä neuvonnan ja asiakasohjauksen toimintamallia Pirkanmaalle. Mutta sitten mun vakivirkani on tuolla Tampereen kaupungilla asiakasohjauksessa, eli siellä sitten on myös tätä RAIN hyödyntämistä miettinyt sitten jo pitempään. Eli Tampereellahan meillä asiakasohjausmalli on kohta 10 vuotta ollut käytössä. Ja tosiaan, kun Tampereelta pyydettiin kommenttipuheenvuoroa tämän vertailu- ja palautetietokannan käyttöön, niin me sitä siinä yhdessä asiakasohjauspäällikkö Kaisa Taimin kanssa ja sitten myöskin tässä meidän ikäneuvossa on muutama muukin Pirkanmaan kunnan henkilöstö ollut, että yhdessä sitä vähän katsottu ja tosiaan mietitty näitä kommentteja sitten, että minkälaisia näkemyksiä ja toisaalta toiveita meillä sitten tämän suhteen on. Et ylipäätään nähtiin hirveän tärkeänä ja mielenkiintoisena tämmöinen palautetietokanta. Eli antaa kyllä juuri sitä tärkeää tietoa, että mihin palvelutarpeen arviointi on johtanut ja hoidetaanko asiakkaita niin sanotusti yli vai ali ja onko ratkaisut tasapuolisia sitten eri alueilla samantyyppisissä tilanteissa. Mutta sitten tosiaan muutama semmoinen kehitysehdotus ja
kritiikkikin meillä on antaa, ja ehkä suurin niistä kohdistuu sit siihen, että tässä oli nimenomaan Rice Greener-arvioinnista koottu näitä tietoja. Eli Rice Greeneria ainakin meidän kokemuksen mukaan sitä käytetään hyvin erilaisissa asiakastilanteissa, että jossakin sitä käytetään ihan tämmöisissä hyvinvointi- ja terveyttä tukevissa kotikäynneissä, sitten jonkin verran ensivaiheen palvelutarpeen arvioinnissa, omaishoidon tuen niin kuin kriteereiden täyttymistä arvioitaessa ja sitten toisaalta taas SAS-toiminnassa, eli kun mietitään, että täyttyykö kriteerit ja onko asiakas oikeutettu sitten näihin ympärivuorokautisiin asumispalveluihin, eli hirveän erilaisissa kohtaa asiakastilannetta, ja kun nyt ainakaan ei löydetty sitä semmoista, että miten nämä asiakkaat tuolta erottelisivat, eli missä kohtaa, minkä takia tämä arviointi on tehty, niin ne ei ole kauheankaan vertailukelpoisia sitten keskenään vielä tällä hetkellä. Ja tosiaan esimerkiksi Tampereen osalta siellä meillä Rice Greener on kyllä käytössä, mutta lukuja ja asiakkaita, joille arvioidut on tehty, siellä oli hirveän vähän. Ja syy siihen löytyy siinä, että meillä on ainakin tällä hetkellä tehty nyt semmoinen linjaus, että Rice Greener-arviointia tehdään lähinnä silloin, kun asiakas on menossa SASSiin ja tarvitaan sinne RAI-arviointi niissä tilanteissa, kun hänellä ei ole kotihoitoa. Eli muuten kuitenkin pääsääntöisesti asiakasohjauksessakin käytetään sitä kotihoidon tekemää RAI-HC-arviointia ja sitä tulkitaan eteenpäin. Eli sen takia olisi nähty mielenkiintoisempana se, että tässä olisi käytetty näitä RAI-HC-arviointeja tässä vertailutietokannassa. Ja sitten muutama sana siitä, minkä takia Tampereella tämmöiseen linjaukseen on päädytty. Ja aika monessa muussakin Pirkanmaan kunnassa, mitä nyt on tuon ikäneuvon puitteissa katsottu, niin nähty se ongelmallisena, että siinä on vähän päällekkäistä työtä, eli screener-arviointi, jos tehdään palvelutarpeen arviointitilanteessa ja sitten kotihoito alkaa. Ja muutaman viikon päästä sitten tehdään se RAI-HC-arviointi, niin nämä ei kuitenkaan keskustele keskenään, vaan siinä tulee sitten tehtyä sellaista päällekkäistä työtä ja niitä ei pysty myöskään suoraan arvioimaan keskenään niitä tuloksia. Ja sitten toisaalta screener on koettu myöskin hirveän raskaana ikäihmisille siinä ensimmäisellä arviointikäynnillä. Eli jos se tehdään alusta loppuun, niin kyllä siinä on aika poikki niin ikäihminen kuin asiakas ja ikäihminen kuin omaiset ja sitten ihan asiakasohjaajakin. Eli sitten ei niitä paukkuja kyllä välttämättä riitä enää miettimään, että mitä ne ratkaisut on, mitkä tämän ihmisen kohdalla on tärkeitä ja hänen toiveitteensa mukaisia. Eli sen takia on lähdetty ennemminkin tämmöisellä ratkaisukeskeisellä lähestymistavalla, jossa toki niin kuin selvitetään hän palvelutarpeen arvioinnissa hyvin samat elementit kuin RAI-arvioinnissa on, mutta ei tehdä kuitenkaan ihan näin strukturoidusti siinä kohtaa. Ja kolmanneksi nähty, että se kotihoidon tekemänä se RAI-HC-arviointi on sitten kuitenkin luotettavampi ja totuudenmukaisempi, kun kotihoito tuntee tämän asiakkaan. Ja sitten he pystyvät myöskin oikeasti seuraamaan sen viikon ja kolmen päivän ajan sitä vointia, eikä se ole vain sitä kyselyä, että miten on viimeiset kolme päivää mennyt. Eli tällä tavalla saadaan myös se jatko sitten paremmaksi, koska yksi sellainen tärkeä asia, mikä nähdään, niin just se seuranta-arvioinnit, että mitä tämä tilanne on muuttunut edellisestä arvioinnista, niin ne olisi sellaisia hirveän hyödyllistä tietoa saada sitten myöskin tähän vertailutietokantaan mukaan. Mutta tosiaan tällä hetkellä meillä on se linjaus, että screeneriä ei siinä palvelutarpeen arviointitilanteessa juurikaan käytetä, mutta tietysti mielenkiinnolla odotetaan, että olisiko se osittaisarviointi tai ehkä tämä RAI-CA semmoinen, että mitä sitten tulevaisuudessa voisi käyttää. Nähdään kuitenkin hirveän tärkeänä se, että olisi tämmöistä tasalaatuista ja luotettavaa mittaria siitä palvelutarpeen arviointitilanteesta. No sitten myöskin olemme hirveän kiinnostunut siitä että mihin ratkaisuihin tämä palvelutarpeen arviointi johti, niin kuin Matti tuossa sanoi. Ja tätä on esimerkiksi siinä ikäneuvon puitteissa nyt kovasti seurattukin. Eli meillä on ihan tämmöinen seurantataulukko, että mihin nämä palvelutarpeen arvioinnit, minkälaisiin erilaisiin ratkaisuihin ne on johtanut. Että todellakaan kaikki ei ole sitä kunnallista kotihoitoa. Mutta just tämä ongelma tietysti on nyt se, että kun nämä tiedot tulee kaikki vähän eri järjestelmistä, että tässä mun ymmärtääkseni oli käytetty Hilmoa siinä, että mihin nämä sitten on johtanut, millaisiin ratkaisuihin, mutta Hilmon ongelmahan tietenkin on se, että kun ne tehdään vain kerran vuodessa, niin siinä on matkan varrella saattanut tapahtua aika paljonkin asioita. Eli se olisi erityisen kiinnostavaa, että mihin palveluihin heditän palveluihin tai ratkaisuihin, niin heditän palvelutarpeen arvioinnin jälkeen on päädytty. Ja tosiaan toinen semmoinen tärkeä asia meillä, mitä mietittiin jo etukäteen, on juuri tämä, että ei pohdita vain pelkkiä palveluita, vaan nimenomaan sitä, että mikä olisi se ratkaisu, mikä sitä ikäihmistä auttaisi. Ja että löydettäisiin semmoiset
piilevät ongelmat taustalla, mitä siellä on, mikä sen toimintakyvyn vajeen tekee. Ja se, että pystyttäisiin sitten näihin puuttumaan, kuntoutus keskittää oikeaan aikaan. Ja on myöskin tuo Tampereella ikäneuvos kehitetty vähän näitä tämmöisiä menetelmiä, että miten me pystytään sitä raita hyödyntämään mahdollisimman hyvin siinä niiden ongelmien tunnistamisessa. Eli tässä on tehty esimerkiksi sitä moniammatillista geriatrista arviointia, että se tehtäisiin uusille kotihoidon asiakkaille. Taikka sitten vielä vähän varhaisemmassa vaiheessa, kun tunnistetaan niitä piileviä ongelmia olevan taustalla. Ja siinä niin kuin hyödynnettäisiin raittitietoa, totta kai sinne tulee paljon tietoa toimintakyvystä. Mutta sitten siihen yhdistetään myös, että geriatri katsoo ja fysioterapeutti tekee oman osionsa. Eli se semmoinen moniammatillinen pohdinta, että miten tämän ihmisen asioihin sitten näihin ongelmiin päästäisiin pureutumaan ja taustalla oleviin syihin. Toinen, mitä me on Tampereella mietitty, on sitten että tämmöinen ympärivuorokautisen hoitoon joutumisen riskiä kuvaava riskimittari, ja siinäkin on RAI-tietoja hyödynnetty, mutta sitten sen lisäksi päivystyskäyntejä, sairaalajaksoja ja tämän tyyppisiä asioita. Ja nähty, että niin kuin olisi hirveän hyödyllistä, että juuri tässä olisi sitten semmoiset seuranta-arvioinnit, että muuttuuko tilanne. Ja ne voisi sitten usein olla vähän nopeamminkin kuin sen puolen vuoden päästä. Eli semmoisia, mitä nähty, että tässä varmaan semmoisia tulevaisuuden kehittämismahdollisuuksia olisi just se, että se tietotekniikka hyödyntäisi enemmän niitä, että kun tunnistetaan tietynlainen tilanne, vaikka se just se tietynlainen MAPLE-luokitus, niin sieltä tulisi jo automaattisesti niitä semmoisia tsekkauslistoja työntekijälle, jotka muistuttaisi, että onko nämä asiat tarkistettu, että voisiko tällaisesta olla, tai että pohditaan tämmöisiä ratkaisuja tai tämmöisiä palveluita. Että olisi just se semmoinen, koska ikuisuusongelmahan johdolla on aina se, että asia on paljon muistettavana, ihmiset on inhimillisiä ja on uusia työntekijöitä, on kokeneempia työntekijöitä, eli huomataanko aina kaikki ne ratkaisut. Eli mitä enemmän me saataisiin tässä niin kuin tietotekniikka ja tekoäly hyödyntämään sitä, että tulisi näitä tämmöisiä muistutuksia, jotka ei tokikaan ohjaa kaikkea, mutta että siitä tulisi sitten tarkistettua ne tietyt asiat. Ja just tämä vertailutietokanta varmasti tämmöiseen toisi niin kuin paljon mahdollisuuksia, mutta tosiaan tietysti pientä kehitystyötä vielä vaatii, tai ainakaan me ei sieltä löydetty ihan niitä kaikkia tietoja, mitä me niin kuin tällä hetkellä toivottiin. Mutta tosiaan hyvä alku ja jatkokehittämistä. Tässä oli muutamia terveisiä. Kiitoksia. Siis muutamaan parin näistä kysymyksistä, ja yksi oikeastaan on tämä, että milloin ja miten pääsee, niin kuin tämä työkalu saadaan sillä lailla käyttöön, että tehtiin se asiakasohjaukseen liittyvä RAI-arviointi millä välineellä hyvänsä, niin se tieto olisi tässä. Ja se on vakavasti otettava asia, ja siinä on joitakin hankaluuksia, vaikkapa siinä tamperelaisessa mallissa, mistä me meidän RAI-tiedoista tunnistetaan, että no nämä RAI-arvioinnit nyt oli juuri niitä asiakasohjauksen RAI-arviointeja, josta lähdetään rakentamaan sitä. Mutta se on vain tekniikkaa, ja se kyllä siihen varmaan ratkaisut löytyy. Näistä tietojärjestelmien yhdistelemisistä, siihen tietenkin toiveita voi asettaa, ei loputtomasti, ja jos ja kun me tarvitaan tietoa siitä, mitä tapahtui sen asiakasohjauksen jälkeen, niin siinä täytyy olla jonkin verran seuranta-aikaa ennen kuin sanotaan, että no tämä tapahtui. Ja silloin se ei ole reaaliaikaista. Siinä on aina se seurantaviive vähintään. Ja sitten, koska vertailutieto on aina keskiarvoja ja jakaumia ja yhteenvetoja, niin jälleen mikään ei ole valmista heti, vaan sitten vasta kun on kerätty jonkin verran sitä. Ja esimerkiksi nyt puolen vuoden välein on ihan järkevä suunnitelma, mutta silti siinä on se seurantaviive, joka nyt tällä hetkellä tässä ratkaisussa oli se 4 kuukautta. Ja se on, se saattaa olla oikea kompromissi tai ei. Ja sitten vielä huomasin yhden asian, se ongelma, että me seurataan ympärivuorokautista hoitoa hilmoista, ja hilmot tehdään vain kerran vuodessa. Nyt tällä hetkellä erikoissairaanhoidosta kertyy
HILMO-ilmoituksia kuukausittain. Ei kaikista sairaanhoitopiireistä, mutta muutamista jo tässä vaiheessa. Toki ei sosiaalihilmon puolelta vielä ollenkaan sillä tavalla, mutta siis kehitys on menossa siihen suuntaan. Niin että, kommentit sanoo, että olemme oikealla tiellä ja siinä on paljon selityksiä, miksi ei olla vielä siinä, että se on kaikilla käytössä, eikä varmaan ole ihan heti kaikilla käytössä, mutta just nämä asiat pitää korjata. No niin, kiitoksia oikein paljon.